Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Huomenta, Ali. No huomenta, huomenta. Täällä ollaan taas Ali aallolla, Late tässä, terve. Ja meillä on täällä ylös noussut Toivo Koilo, vai mikä, vai mikä sun nimi oli? Esa Heiska, niinhän se on. Kyllä. Mä muistin väärin, kun Ali aina sitä Toivo Koiloa toitottaa, niin mä luulin, että kun se on se Toivo Koilo raamattu ja kaikki, että se on noussut ylös, mutta ei, se olikin Esa Heiska. Joo. Mutta varmasti molempia tänään kuullaan. Profetaalisuutta ja sitten Esa livenä tänään, että rauha Toivo Koilolle. Mutta eikö ne luullut siellä raamatussakin, kato sitä Johannes Kastaja ylösnousseeksi Eliaksi? Kyllä varmaan, niin. Monenlaista. Niin. Mutta nyt on korjattu tilanne. Ja tervetuloa, kiitos, Suomen kiitos. Turusta tänne. Kiitos. Onko se turkulainen? Mä olen syntyjään Pohjanmaalta, mutta asunut vuodesta 68 Turussa ulkomailla pari kolmeen otteeseen välillä, mutta kirjat on ollut Turussa vuodesta 68. No niin. Tänään olisi tarkoitus puhua vähän 80-luvun profetioista ja herätysliikkeistä nimeltä helluntai, mikä on sullekin tuttu. Kerro vähän taustasta. Mennään sillä. Maalataan vähän taustaa tänään. Oikein hyvä. Mä olen syntyisin perinteistä suomalaista körttikodista Ylistaron Untamalan kylältä Etelä-Pohjanmaalta. Ja lukemattomat seurat pikkuskidistä alkaen käynyt. Ja sellaisen erikoisen kutsun sain herralta, että reilusti alle 10-vuotiaana aloin lukea raamattua. Oho. Ja törmäs myös sellaiseen, että sellaisella uskonnollisella körttikylällä niin tieto levisi, että luen raamattua, niin siihen vähän niin kuin pilkallisesti alettiin puhua, että Heiskanessa lukoo raamattua. No niin. Ja samat ihmiset istuu seuraavana päivänä vaikka hartaana seuroissa. Mutta tästä kiiri sitten tieto, että olen alkanut lukemaan raamattua, kun täytin 10, niin sain kummeiltani tämän raamatun lahjaksi. Ja tämä on aika profeetallinen. Esalle 5.5.1957 kummit. Ja vanhan koskettavan virren säkeistö täällä alareunassa, joka on aivan profetaalinen. Suo, että tahtoas mä noudattaisin, sun sanaas pyhää aina rakastaisin. En tietäni voi itse ohjata, siis minua ohi isä johdata. Se on mennyt näin. Se on mennyt näin. On hieno homma. Näin se on, näin se on. Ei kaikkien tarvitse linnan kautta tulla uskoon. Joo, näin se on. Ja kun aina haluan Jumalan sanaan kytkeä kaikki, niin te näette, veljet, täällä, että tämä lapsuuden raamattu, tämä on täynnä tällaisia viivauksia. Joo. En tehnyt niinkään alle viivauksia, vaan tällaisia pystytolppia. Joo. Jakeitten viereen. Kyllä. Ja ainoatakaan tällaista en ole aikuisella tehnyt. Nämä on kaikki sieltä lapsuudesta. Okay. Ja tämä oli melkoisen profetaalinen sana, missä on kaksi viivottimen kanssa vedettyä paksua tolppaa molemmin puolin. Ja sana on tämä. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja. Ihmiset ovat silloin itse rakkaita, rahanahniita, kerskailijoita, ylimielisiä, pilkkaajia ja vanhemmille tottelemattomia, kiittämättömiä ja jumalattomia. He ovat rakkaudettomia, leppimättömiä, panettelijoita, hillittämiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, petollisia, yltiöpäisiä ja omahyväisiä. He rakastavat enemmän nautintoa kuin Jumalaa. Heillä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Karta sellaisia. Joo. Raamattu kansalle käännöksen mukaan. Ja todellakin se on täällä lapsuuden raamatussa. Puhuin Radio Patmokselle 40-osaisen sarjan tästä. Ja joka ainoan johdantosana lähti aina niistä viivauksista, mitä täällä on. Mm. Ja näiden pystytolppien lisäksi mulla on vain kahdessa kohdassa myöskin alleviivausta. Ja toinen niistä on tämä, että he kääntävät korvansa taruihin. Joo. Niin, ja nykyaika. Me elämme tänä päivänä sitä päivää, niin tuskallista kuin se on ajatellakin. Mutta sulla on nyt, voi sanoa, että noin sanat on käynyt toteen, ja sä oot varmaan huomannut, että sulla on ollut tämmöinen varoittajan ja vartijankin tehtävä kaiken ohessa, mitä sä oot Jumalan valtakunnan työssä tehnyt. Ja erityisesti 80-luvulla Herra Jeesus varotti helluntaiherätystä siitä tiestä, mikä siellä oli jo päällä, ja antoi tämmöisiä
nuhdepuheita. Yksi oli Toivo Koilo, Raimo Rahnasto sun kautta. Kaikkiahan mä en tiedä. Sinä muistat paremmin. Kerro jotain siitä ajasta. Ali. Mites tämä homma vielä, kun kuulijoille, niin, meidän kuulijoille niin, ja mulle henkilökohtaisesti, niin ootko sä ollut sieltä pikkupoista, että sitten ihan uskossa? Niin, usko syntynyt uudesti niin. Ylhäällä. Heti joo, mä olin tuota, itse asiassa mä sain sanajulistajan kutsumuksen jo alle 10-vuotiaana. Oho. Mutta sitten tuli aikuisiällä, kun Turkuun muutin, niin vuosien täydellinen räpeltäminen tämän maailman teillä ja erittäin runsaan alkoholin käytön kanssa. Eli lankesit ja, vähän. Lankesin usein vuosiksi siinä välillä sitten. Ja sitten sait uudistua. Sitten sain uudistua. Seurakunnassa vai missä se tapahtui? Ihan oikeastaan perhekunnassa alkoi. Isä ankarien sairauksien jälkeen 56-vuotiaana lähti tästä ajasta, mutta sai kohdata Herra ja nähdä hakijansa vielä. Se oli tavattoman ihana. Äiti tuli uskoon, veljiä tuli uskoon ja alkoivat sitten rukoilla mun puolesta. Ja tämä on kiva kuulla, niin just, että tavallaan säkin oot vielä vaikeuksien kautta sitten. Kyllä, ehkä se antoi syvyyttä ja uskottavuutta, kun säkin kävit kokeilemaan sitä. Kyllä. No. Että ei ole ihan puhdas kaari. Kyllä, kyllä. Mutta mennään sinne 80-luvulla. Se on tämän pihvi tämän ohjelman. Mennään sinne ja kun sä mainitsit tuossa sanan vartijasta, niin, niin enpäs saata olla lukematta. En ollut ajatellut, mutta annoit vinkin. Joo. Kun 80-luvun alkupuolella niin sanotusti kokoaikaisesti erotettiin evankeliumin työhön helluntaiseurakunnasta, niin sinne kiirehti sisar, joka oli saanut Herralta käskyn, että mene välittömästi Turun helluntaiseurakunnan rukoushuoneelle ja sun on toimitettava Esa Heiskalle Hesekiel 33 ja 7. Okay. Ja hän sanoi, että hän ei tippaakaan muistanut, mitä siinä sanotaan. Se kortti on mulla muuten tänä päivänä tallessa. Ja tämä on se jae. Sinut ihmislapsi, minä olen asettanut vartiomieheksi Israelin heimolle. Kun kuulet sanan minun suustani, sinun on varoitettava heitä minun puolestani. Enkä koskaan kokenut, että se koskee kirjaimellista Israelia, vaan nimenomaan Jumalan seurakuntaa, niin, joskin tässäkin maassa. Onko mä käsittänyt oikein tuossa Raamatussa nyt, että kun sana puhuu niin kuin Israelista, niin se tarkoittaa just sitä uskollista jäännöstä ja sitä uskovien porukkaa ja tämmöistä aika usein vai? Ihan kun aivan oikein sanot, kun sana puhuu Jumalan Israelista, niin silloin ei sisälly siihen enää ne juutalaiset, jotka Messiasta ei tule vastaanottamaan. Ja ne välttämättä, kun tuossa monikat on varmaan nykyään, että ne ei uskovat, kun puhutaan Raamattu puhuu Israelista, niin tarkoittaa Israelin valtiota. Niin. Se on taas eri asia. Niin. Joo. Joo. Mutta kerros jotain, se me ollaan tänään vähän kuunneltu tässä jo esimakua niistä puheista vuodelta 86-87. Voitaisiko meistä tähän kuunnella? Rakkaat ystävät, sana jonka minä sain ja sitten aivan kun katsoin muutamiin suuntiin 2 vuotta sitten Tampereen talvipäivillä. Muistan puheenvuorot, jotka oli pyydetty, mitä helluntaiherätys tarvitsee. Uuno Paloselta, Niilo Närheltä ja Heikki Kuuselalta Hyvinkään vanhemmistoveljeltä. Oli rukoillen kysytty eri tehtäväkuvia helluntaiherätyksessä ja myöskin eri ikäkausia. Muistan, kuinka Niilo Närhi kertoo, hän sanoo, että muutama vuosi sitten hän oli rukouksessa vaimonsa kanssa kotona ja yhtäkkiä valtava Jumalan henki laski heidän yllensä. Ja hän murtui niin täysin, että hän ei koskaan murtunut. Muistan, kun hän sanoi, että hän on sielun rakenteeltaankin sellainen, että hän ei yleensä itke koskaan. Mutta silloin hän itki kuin pieni lapsi Jumalan kasvojen edessä. Ja Jumala antoi hänelle ilmestyksen, jonka sanoma oli lyhyesti tämä. Helluntai herätys on pappi Eelin tilassa. Se on paisunut ja turvonnut hengelliseen ylpeyteensä. Sen hengellisille silmille on kasvanut kaihi, se ei näe enää kohta mitään. Sen hengelliset korvat ovat tukossa ja se ei kuule, mitä henki seurakunnalle sanoo. Ja hän sanoo, että Jumala valmistaa ja Jumala etsii palvelijoita, joille hän tulee uskomaan sanansa. Ja kun hän nostaa heidät, niin jokaisen on tultava tietämään, että heillä on sana Herralta eikä ihmiseltä. Tässä vaiheessa minä näen, me emme korota ihmistä, mutta veli Usko Blumendal oli se Jumalan kanava, jonka päälle profeetallinen henki laski siellä Tampereen Saalemin parvekkeella. Minä näin sieltä, kun Usko veli tulee melkein seinistä kiinni pidellen, hän on sellaisen Jumalan voiman alla. Hän kävelee sinne alas mikrofonin eteen Uuno Palosen viereen. Uuno kääntyy katsomaan ja aivan kuin tutkii hengessä vähän aikaa ja hän kokee, että tässä on Jumalan voitelu. Hän laskee kätensä Uskon olalle ja alkaa rukoilla kielillä hänkin. Ja sen jälkeen tulee voimakas hengen sanoma Usko Blumendalin kautta. Ja eräs kohta, jonka minä vain tiivistän sanan yhteyteen, joka meillä on tänä päivänä, oli tämä.
Sama vahvistus, minä nostan palvelijani, jotka ovat kuulleet minun ääneni, mutta teille minun vanhat palvelijani minä sanon, teidän on lopultakin tehtävä ero pyhän ja epäpyhän välillä, saastaisen ja puhtaan välillä. Tiedättekö, kun Jumala, tämä vaihe oli tullut, Jumalan henki sanoi minulle, minä varoitin viimeisen kerran helluntaiherätystä. Tämän jälkeen minä puhun toisten kanavien kautta toisella tavalla, jos minun kansani tässä joukossa ei tee parannusta. Ja nyt kun minä olen ollut, rakkaat ystävät, Jumalan edessä, kun minä luin veli Antturin toimesta julkaistun Toivo Koilon kautta 81 Porin talvipäivillä tulee profetian ristinvoitosta, Jumalan henki sanoi, liian myöhään, liian myöhään, liian myöhään. 81 Jumala puhui, teidän keskuudessanne on valta taistelua, haureutta, kateutta, riitaa, panettelua. Ellette te tee parannusta, minä tulen tekemään teidän keskuudessanne jotakin sellaista, joka tulee järkyttämään teitä. Teillä on ruostunut puukon nysä kädessänne, mitä te sillä luulette saavanne aikaan? Missä on Jumalan miekka? Jumalan henki kysyy. Ja hän sanoo, mitä menemistä teillä on Egyptiin juomaan siihorin sameaa vettä. Toinen profeetia vähän aikaisemmin, oliko edellisillä tai jälkimmäisillä talvipäivillä Koilon kautta, helluntai herätyksestä. Sinä olet suuri, rehevä, kaunis puu, kohonnut korkealle yläpuolelle muiden, mutta sinä olet ontto ja sinun juuriasi kalvavat madot. Rakkaat ystävät, miksi ei silloin opetettu paikallisseurakunnissa tätä asiaa? Jumalan henki kysyy, miksei pidetty raamattutuntisarjoja joka ainoassa yli 200 helluntaiseurakunnassa. Miksei menty tomussa ja tuhassa ja säkissä Jumalan kasvojen eteen tekemään parannusta sen pohjalta, mitä Herra silloin puhui. Ja nyt hän sanoi, kun lui tuon asian ristin voitosta, liian myöhään, liian myöhään, liian myöhään. Antakoon Jumala armon, että näin ei olisi, mutta näin hän puhui. Ja minä en voi sille, ystävät, mitään. Minä sanon teille, mitä minä koin. Minä menin kahtena iltana Turun talvipäiville. Kummallakin kerralla, kun minä kävelin siihen huoneeseen sisälle, niin minä jouduin sanomaan hengessäni, että Jumalan kirkkaus on tämän kokonaisuusjoukon päältä pois. Minä olin keskiviikkoillan kokouksessa, jota Pauli Karppinen oli päättämässä. Sana oli erittäin voimakas. Pauli oli voitelussa. Jumalan majesteettiuden sana. Ja kun Rami Rahnasto nosti joukon seisomaan ja kysyi rukousaiheita, minä tunsin, että jos Jumalan henki saa tehdä lihaksi Paulin julistaman sanan tässä joukossa, niin se aivan räjäyttää tämän kansan tekemään parannusta ja etsimään Herraa uudelleen. Ja minä kysyin Jumalalta, Herra, miksi ei tapahdu sitä? Ja Jumala näytti minulle aivan kuin hengessä, tai aivan kuin raskas matto makaa helluntai kansan harteilla ja painaa sen hartiat kumaraan. Ja kaiken päälle tuli sana, Herran kirkkaus on poistunut tämän joukon yltä. Jumala auttakoon, rakkaat ystävät, että Herran henki saisi puhua ja jatkaa tästä, viedä sanaa, viedä perustukseen ja hengessä tutkimaan, mistä on kysymys. Minä joudun kysymään, onko helluntaiherätyksen talvipäivillä sinetöity sellainen kehitys, että todellisuudessa ei enää kukaan kysy, kenet Herra asettaa ja Herra lähettää. Onko herätysliike asettamassa herätysliikkeen kentälle vai onko Herra asettamassa Herran kentälle? Onko ihmissoveltuvuustestit ja määritelmät menneet Jumalan valinnan ja Jumalan armoituksen edelle? Täytyykö olla yhteiskunnallinen asema sen ja tuon mukainen, että voi olla saarnaaja tai vanhemmistoveli? Jumalan kirkkaus on työnnetty pois ja Jumalan kirkkauden myötä Jumalan valinta ja inhimillisen arvovallan järjestys on astunut ja astumassa tilalle. Rakkaat ystävät, sellainen lampun jalka menee taivaan ja maan Herran käden siirrolla syrjään sinä päivänä, kun kirkkaus on hyljätty. Herra valitsee Herran kanavat vielä tänäkin päivänä. Ja olkoon armo sinulla ja minulla tässä estraadi evankeliumin ja soutilaisuuksien ajassa etsiä verinen Jeesus. Ristillä verensä vuodattava maailman vapahtaja, henkensä vuodattanut vapahtaja ja sanansa arvovalla vielä tänäkin päivänä Jumalan palvelijoille uskova.
taivaan ja maan Herra. Tätä hän etsii meistä tämän ajan ihmisistä, ja vain tähän hänen kunniansa ja kirkkautensa tulee laskeutumaan. Se kun tämä Toivo Koulun kautta tuli tämä profetia, niin kai Antturi pitää raamattutuntia. Ja hän on tulossa sellaiseen kohtaan, kun Israel taistelee amalekilaisia vastaan. Ja Mooseksen rukous kädet väsyvät ja Aaron ja Huur kannattelevat Mooseksen käsiä. Antturi sanoo, että Jumalalle kiitos, että siinä missä vanhan liiton välimiehen kädet väsyivät, niin uuden liiton välimiehen kädet eivät väsy, vaan hän jaksaa kannattaa. Antturi murtuu täydellisesti ja saarna loppuu kesken. Ja Koilo lähtee siinä vaiheessa painavin askeli sieltä salin perältä kävelemään. Hiiren hiljaisuus on salissa. Kaikki tunnistaa, että nyt on jokin sellainen Jumalan hengen voitelu yllä, että nyt on oltava hiljaa. Ja silloin hän aloittaa sen sanoma häneltä, joka valtaistuimella istuu. Ja sitten tulee tämä sanoma. On ne vakavia asioita. Miten sä itse koit silloin, kun sä teit näitä, niin menikö sulta ovia kiinni ja miten suhun suhtauduttiin herätysliikkeessä? Kyllä meni. Olin 4 kertaa vanhemmiston höykytettävänä. Kyllä, ja vaadittiin antamaan lupauksia, että sellaista ja sellaista ei enää koskaan puhu. Ja minä sanoin viimeisellä kerralla, kun sieltä lähdin, että minä kunnioitan teitä vanhempina veljinä, mutta tässä kohti mun täytyy ottaa Jumalan sana, että enemmän tulee totella ja pelletä Jumalaa kuin ihmistä. Aamen. Ja olen valmis huomispäivänä puhumaan, jos Herra niin kehottaa. Ja sen jälkeen pistettiin sitten Hangosta Utsioille. Yhtään ylisanaa ei ole, jos minä sanon, että sellainen mainen murha liikkeelle, että ovet meni kiinni kaikkialla. Mutta oli sitä silloin pikkupojasta alkaen rukoillut ja pyytänyt, ja niin kuin tuossa lapsuuden raamatussakin kummin laittama virren säkeistö, ja kaikki puhui askel askeleelta sitä, että vaikka kaikki kääntäisivät selkänsä, niin jos voin tuntea sen, että Jumalan armosta saan olla siinä, mihin hän on mut tarkoittanut, niin olen siinä, maksoi mitä maksoi. Ja tiedän jotakin näiden vuosikymmenten aikana oppinut tuntemaan siitä, että tällaiset sanat koetellaan kaikki. Ja on syytä olla kieli keskellä suuta, kun näitä sanoo, mutta tälläkään hetkellä en sanoisi toisin enkä peruuttaisi sitä. Ja kun näitä tänä päivänä kattelen, niin missään tapauksessa en puhu jonain voitoriemuisena, että mitäs minä sanoin, näinhän tässä kävi. Niin, ei todellakaan. Kyllä se on enemmän. Sieltä oli aistettavissa tällaista itkua. Nämä on suuren surun aiheita. Se on sama mullakin. Mulla semmoinen tuli mieleen teistä, että kun Jumala ottaa kiinni sanoista ihmisen. Nämä niin kuin vastakääntyneet ja niin kuin on parempi olla lupaamatta Jumalalle mitään, kun luvata ja rikkoa. Että mäkin, kun olin uskoon, niin mä sanoin, että mä seuraan sua, vaikka mikä olisi. Niin ne koetellaan ne sanat. Sitten tulee valinnan paikko. Ja Jeesus ei välttämättä sano, että muistatko mitä lupasit, vaan sun pitää itse se muistaa. Kyllä. Niin. Jospa tähän kohtaan... Otetaan se runo. Tähän kohtaan lukisin ja kerron vielä tämän tausta, vaikka olen tämän puheessakin kertonut. Oli suuren helluntaiseurakunnan keskiviikkoilla rukouskokouksessa. Siellä rukoushuoneen alakerrassa. Ja saarnaajat kaikki olivat paikalla, 3 saarnaajaa. Ja kehotettiin mennä, että mennään polville rukoukseen. Mun ei ehtinyt, kun toinen polvi mennä maahan, niin mun sisältä aivan huusi sanat, että te ette murehdi Joosefin sortumista. Ja se oli niin voimakas kokemus, että mä en sen jälkeen nähnyt ja kuullut siitä rukouskokouksesta mitään. Sisällä meni vain, että Herra, se on sinun sanassasi, se on sinun sanassasi. Ja sitten pian muistin siinä, että se on Aamoksen kirjassa. Ja kun pääsin sitten, tai lähdin sieltä rukouskokouksesta, niin matkalla tuli, että sinä kirjoitat runon tästä aihepiiristä, kun pääset kotiin. Ja se tuli profetian sanomana. Osaisin tämän kyllä ulkoakin, mutta pidetään nyt tämä paperi tässä. Nimen hätähuuto sai. Näen sortuneet Joosefin majat. Näen särjetyt, siirretyt Juudan rajat. Näen poltetut portit ja revityt muurit. Ja kansojen meren sulatusuunit. Näen lähtee liikkeelle porteistansa.
totuuden vaatteensa riisunut kansa. Näen juostaan, kylvetään, syödään, juodaan. Niin vähän, oi Herran, aittahan tuodaan. Kuulen suositun huudon keveämmin ja aina vain myyvämmin, myyvämmin. Näen tehdään tornit ja talot ja aulat, puuttuvat Golgatan veriset naulat. Näen ihmisviisauden, ihmisten mielen, tuhoaseena luopuneen ihmisen kielen. Näen taistelun, tuskan ja kyynelten ajat. Herra, korjaa vielä kansasi majat. Oi Herra Jeesus, aukko on muurin, vaikkahan jossa aukko on suurin. Vie pyhällä hengellä voideltu mies, jolle on pyhä sun verinen ties. Joo, vakava asia. On kova juttu. On se ollut silloin varoitusta monella lailla. Sitten meillä on täällä, tänään täällä Raimo Rahnastonkin jossain vaiheessa voidaan lukea toi. Joo. Se, sua oli otettu Ison Saalemin Suomen suurimman seurakunnan saarnaajaksi aikanaan. Joo, oli tuota... Outo homma kävi. Joo, muistan senkin niin kuin eilisen päivän. Olin telttakokoussarjassa Laitilassa, semmoinen vanha helluntaisaarnaaja Reino Halmela. Hän oli mulle sellainen isähahmo monella tapaa, kutsui häntä aina Pappa Halmelaksi. Mm. Hän oli yksi niitä, joka ei koskaan kääntänyt selkäänsä senkään jälkeen, kun sain sitten... Porttikielu. Niin. Pappa rohkasi, että muista Esa tästä lähtien, että pysy uskollisena Jumalalle ja hän tulee pitämään huolen kaikista asioista. Mm. Olin siellä heidän pienen maalaistalonsa vinttikammarissa kortteerissa. Aamulla 9 aikaan soi puhelin. Helsingin Saalemista soitettiin, että... Koko vanhemmisto yksimielisesti on kutsun takana. Ensio Hautakangas on ainoastaan oli poissa, mutta hänellekin soitettiin Eurooppaan, saatiin hänet kiinni. Kaikki on takana, että saat kutsun Helsingin Saalemin saarnaajaksi. Ja minä sanoin, niin kuin aina olin sanonut, että minä kysyn Herralta, onko hän valinnut mua saarnaajaksi Saalemiin. Ja sitten ilmoitin, että Herra ei ole kutsunut mua sinne. Kiitän luottamuksesta, mutta en voi ottaa kutsua vastaan. Miten veli reagoi? No. Mä olisin lähtenyt. Niin, okay. Soittakaa mulle. Okei, mutta miten veljet reagoi, kun sä suuttuko? No, kun minä sitten sanoin sen ja ehkä kerron toisen vastaavan tapauksen. Sain kutsun, että kaikkien Suomen eri kirkkokuntien keskuudesta on valittu 3 koulutettavaksi televisiotyöhön. Joo. Ja sinä olet yksi niistä. Okay. Taas sanoin, että pyydän Herralta vastausta. Viikon kuluttua menin saarnaajan eteen ja sanoin, että Herra ei ole valinnut mua siihen tehtävään. Televisiotyöhön. Niin. Mäkään en ollut telkkarissa juuri kuin sukkahousut päässä aikana, kun oli semmoinen kuin poliisi-tv. Niin. Nyt se kehtää, että liikkuu pelkkään ilman sukkaa. Niin. Mutta kyllä voi sanoa tuohon kysymykseen ihan suoraan, että siitä oli melkein, jos ei nyt aivan viha, niin ainakin kiukku kuultavissa. Niin. Ja tämä veli, kenet mä mainitsin tuossa, tai nyt ei tullut ulos sitä kohtaa, tämä lähetyssaarnaaja veli, niin hän sanoi mulle silloin, että muista Esa se, että tämä herätysliike on sellainen, että jos sinä et ota vastaan sitä, mitä veljet ylhäältä päin antaa, niin sinä olet... Joel Ikonen oli tämä lähetyssaarnaaja. Mm. Niin sinä olet merkitty mies Hangosta Utsjoelle. Se riittää, että et ota vastaan sitä, mitä johtavat veljet tarjoaa. Mm. Ja täsmälleen näin se meni. Kyllä se surullista on, mutta täsmälleen näin se meni. Joel oli myöskin sellainen, joka rohkaisten oli rinnalla, kun hän oli Suomi lomalla ja hän palasi sitten Malesian ja sinne, missä hän... Sä sanoit johtavat veljet. Mitä nämä on nämä, kun mä oon seurannut, kun kaikilla on niin kuin vähän tämmöistä... Mitään nimiä viittiin mainita, mutta mä oon seurannut aina niin kuin kova hinku olla johtava pastori. Mikä se on? Joo, näin se on. Olen siitäkin puhunut ja useammankin kerran niin puhunut kuin kirjoittanutkin, että Raamattu ei tunne mitään titteleitä, kirkkokunnan johtaja ja niin edelleen. Ja eikö Raamatussa ole vaan vanhemmisto, mikä johtaa seurakuntaa? Juuri niin. Ei ole mitään piispoja eikä pappeja. Ei, ja, niin. Ei koskaan yksikössä, jos puhutaan niin. Ihmistasossa, aina monikossa, vanhimmat paimenet, josta kukaan ei ole toisen yläpuolella. Niin. Nämä onko tämän, että johtava pastori sitä? Kyllä, kyllä. Mm. Kyllä. Se oli Henkka ja Valfrid. Joo, nämä veljet molemmat
tunnen vuosikymmenten takaa, ja molempien kotona oli 80-luvulla yökortteerissa. Valtsu ja Tuula asui Hyrylässä siihen aikaan, ja Henkan kotona olen ollut sekä Riihimäellä, että sitten hän oli muutaman kuukauden Tukholmassa, ja oli puhumassa kokouksissa viikon Tukholmassa ja viikon Södertäljessä, ja olin Henkan luona kortteerissa siellä. No niin, on kuunneltu vähän profetioita, ja olet elänyt 80-luvun läpi, ja nuhteita on tullut ja porttikieltoja ja kaikkea, mutta mennään tähän päivään. Mitä me alitettiin 80-luvulla? No ei viitti puhua siitä. Mutta onko profetia toteutunut? Kyllä ne on, tekisi mieli sanoa, tuskallisesti toteutuneet ja on ottanut sellaisia hellutaisarkuntia vuosikymmeniä kuuluneita, on ottanut yhteyttä ja sanoneet että kyllä ne Esa on... kipeästi käynyt toteen, mitä silloin 80-luvulla puhuit, että seurakunnat on pohjalukemissa tänä päivänä. Juuri ennen tänne lähtöä kuulin eräistä, ehkä on hyvä, ettei sano nimiä, pitkään helluntaiseurakuntaan kuuluneita, eräskin veli, erittäin hengellinen veli, oikein todellinen sielujen voittaja, ja oli lähtenyt pois määrätystä helluntaiseurakunnasta ja sanonut, että tämä ei ole enää lainkaan sitä, mitä se silloin aikanaan oli, kun sinne meni. Että ei pysty olemaan enää. Tiedätkö mitä? Mulle on kaksi evlut vankilan pappia sanonut samalla tavalla. Joo. Jäi ennenaikaisen eläkkeelle sen takia, kun ei voi enää edustaa sitä kirkkoa, joo, mihin aikanaan liittyy. Olisiko tämä Rahnasto Ramin puhunut? Joo, hyvä lukea tässä. Helsingin Saalemin talvipäivillä 84 olin paikan päällä, missä Rami tämän puhui. Ja muistan senkin niin elävästi, kun muistaa voi. 19.1.84. Jumala on puhunut minulle ensimmäisen kerran näyssä vuonna 58 hyvin voimakkaasti. Kun minä kysyin Jumalalta, Jumala, milloin sinä eroitat minut valtakuntasi työhön? Hän näytti näyn. Muutamia vuosia sen jälkeen näin toistamiseen hyvin voimakkaan näyn. En ole suuri mikään näkyjen mies, vain muutamia on elämäni varrelle niitä tullut. Olimme kävelemässä metsätietä, ihana metsätie, ja siinä oli valtava suuri linja, joka oli hakattu niin avoimeksi, että siinä ei ollut kantojakaan maassa. Ja kun sen linjan yli kävelimme, niin tuli ihana puutarha, suunnattoman ihana puutarha. Kaikki puut niin kauaksi kuin silmä siinti olivat yhtä korkeita. Oksat oli leikattu yhtä alas niin kauaksi kuin silmä siinti. Ja minä katselin sitä puutarhaa siinä. Siinä oli vaimoni isä, velipoikani, oma isäni ja vaimoni veli oli siinä. Me oltiin siinä miehissä ja katseltiin ja ihasteltiin. Niin siellä yhden puun alla näkyi kirves ja saha. Semmoinen vanhanaikainen saha, joka kiristettiin narulla. Minä katoin niitä siinä, että kuka on jättänyt työkalut valmiiseen puutarhaan. Appiukkoni vartijaisen Aukusti sanoi, haje poikane pois sieltä, sä tuut niitä vielä tarvittamaan. Ja kun minä hain ne työkalut pois sieltä, niin se puutarha kääntyi mullin mallin. Ei enää näkynyt jalopuita ollenkaan. Siinä samassa puhui voimakas Jumalan ääni, kehottaen kaivamaan rajaojaa siihen ympärille. Me kaivamme ojaa vaimoni veljen kanssa siinä näyssä, ja minä ymmärsin jälkeenpäin, kuvaa työtovereita. Jumalan ääni sanoo minulle, katsos lopun aikana minun seurakuntani rajat metsittyvät niin, että sitä ei maailmasta enää eroiteta. Ja sinä aikana minä kutsun sinut valtakuntani työhön, ja sinä saat paljon kärsiä minun nimeni tähden. Sen tähden, että he eivät rakasta enää totuutta. He ovat ihmisviisauteen mieltyneet, he ovat ihmisoppeihin mieltyneet. He ovat mieltyneet kaikkeen siihen, mikä ei ole minun totuuteni. Amen. Rajua on tarina. On se. Tässä on sama, mitä sain tuohon hätähuutorunoonkin ihmisviisauteen mieltymisestä ja ihmisarvosta, ihmistitteleistä. Ja ne ajaa ohi. Rami sanoi muuten tässä samassa Raamattutunnissa Saalemissa, että kyllähän vanhemmistoissa vielä hyviäkin veljiä on, mutta totuuden nimessä on sanottava, että moni kuuluu sinne sen tähden, että kuuluu johonkin paikkakunnan sonniyhdistykseen tai tieyhdistykseen. Aika paljon sanottu. Mennään helluntaikirkkoasiaan. Sä oot nähnyt sen alun ja rakentumisen. Mistä se kumpusi? Ja kenen idea tämä oli? En uskalla sanoa tänä päivänä, kenen idea se alun perin on ollut, mutta lähes kaikki niin sanotut ajan johtavat helluntaisaarnaajat sitä oli ajamassa.
Ja siitä on 15 vuotta aikaa, kun Tampereen Saalimin rukoushuoneella vielä koetettiin järjestää sellainen keskustelutilaisuus, jossa näitä asioita otettiin esiin. Siellä oli kirkkokuntalinjan miehiä tullut mukaan. Ja sitten tarkoitus oli, että ne, ketkä eivät halua, että kirkkokunta perustetaan, niin ne saisivat nyt lähinnä käyttää puheenvuoroja. Mm. Ja kun minä istuin siinä tilaisuudessa, niin muistan elävästi, kun viimeistä kertaa olin Turun helluntaiseurakunnan vanhimmiston puhuttelussa, niin minä sanoin, että 80-luvun puolessa välissä sanoin, että te olette, veljet, sellaisella tiellä nyt, että sen ensimmäiset askeleet piirrettiin Raamatun ensilehdillä sanoilla, tulkaa tehkäämme itsellemme nimi. Joo. Ja en ikinä unohda sitä ylimielistä naurun pyrskähdystä, mikä siinä tuli. Silloin ei kirkkokunnasta oltu puhuttu halaistua sanaa vielä moneen vuoteen, mutta näin oli. Ja kun siellä Tampereella istuin, niin vanha veli Arvo Jääskeläinen, joka oli hyvin kunnioitettu profetaalisena veljenä. Tiedän profetioita hänen kauttaan tulleita, jotka pikkutarkasti toteutuivat. Joidenkin puheenvuoron aikana kuului ylimielisiä naurun pyrskähdyksiä sielläkin. Mutta kun Jääskeläinen käveli sinne mikrofonin taakse ja korotti äänensä, nosti kätensä ja kajautti, että se on, veljet, henkivalta, joka teitä syvimmältään ajaa ohi Jumalan piirustusten, ohi seurakuntatotuuden. Se on henkivalta, joka juoksuttaa teitä perustamaan nyt kirkkokuntaa. Siinä oli sellainen arvovalta, että yhtään naurun pyrskähdystä ei kuulunut, eikä kukaan irvistellyt ja koettanut millään lailla vesittää. Mutta juna meni jo niin kovaa, että sen liikettä ei mikään käynyt enää. Mulle tuli siitä asiasta, mä oon tätä miettinyt paljon, tätä haastattelua ja tätä juttua, niin evankeliumin Luukkaan mukaan ja täältä tämän. Jokainen valtakunta, joka riitautuu itsensä kanssa, joutuu autioksi. Talo kaatuu talon päälle tai jakautuu kahtiaan yhdessä käännöksessä. Mm. Ja tämä helluntaikirkko ilmeisesti tehtiin aika väkivalloin. Se eli hirveällä aikataululla. Kyllä. Ja nythän on nähtävissä, että tämä on kahtia jakautunut. Kyllä. Onko tässä edessä, että tämä kaatuu koko homma? Niin kuin Raamattu ehdottaa täällä, että jos valtakunta jakautuu, se ei kestä. Kestääkö herätysliike enää? Mun tekisi mieli lukea Raamatun sana tähänkin, ettei ne ole ihmisoppeja. Esa, lue. Joo. Sieltä tuli kehoitus. Kehoitus. Hesekielin kirjan luvun 19 loppupuolelta siellä puhutaan joukosta, jonka käy näin. Se pantiin koukkuihin ja kaularautoihin ja vietiin Baabelin kuninkaan eteen. Se vietiin linnoituksiin, ettei sen ääni enää kuuluisi Israelin vuorille. Äitisi oli kuin veden ääreen istutettu köynnös viinitarhassa. Siitä tuli hedelmää kantava ja tuuhea oksainen runsaan veden voimasta. Siihen tuli vahvoja oksia hallitsijoiden valtikoiksi. Se runko kohosi paksujen oksien keskellä korkeana ja tuuhea lehväisenä. Mutta vihaisesti se temmattiin juuriltaan ja viskattiin maahan. Itätuuli kuivatti sen hedelmät. Sen vahvat oksat taitettiin pois ja ne kuivettuivat. Tuli poltti ne. Nyt se on istutettu autiomaahan, kuivaan ja janoiseen maahan. Sen valtaoksasta on lähtenyt tuli, joka on kuluttanut puun hedelmät, eikä siinä enää ole vahvaa oksaa hallitsijan valtikaksi. Valitusvirsi tämä oli, ja valitusvirsi siitä on tullut. Mm. Mm. Naispastorit, mitä sä siihen sanot? Tänä päivänä se on jo kirkossa ihan itsestäänselvyys, kun mä oon soitellut ja keskustellut johtajienkin kanssa. Niin kyllä, ja myöskin vanhimmistoon. Niin, tai johtoryhmää. Se on muutettu sen tähden, että yritetään kiertää sillä lailla, että ei puhuta vanhimmista, vaan puhutaan johtoryhmästä. Mutta ei sillä Raamatun totuutta voida kieltää. Niin. Mainitsin pappa Halmelan äsken, niin aikanaan silloin 80-luvulla hänen tykönsä meni joku sisään sanomaan, että Herra on puhunut mulle, että mut pitäisi valita vanhimmistoon, käykö se? Pappalla oli hyvin erikoinen tapa ja tyyli vastata. Hän vastasi, että ilman muuta käy, jos vain täytät Raamatun ehdot. Aloitetaan vaikka tästä, oletko yhden vaimon mies? Tämä sisar ei koskaan sen jälkeen pyytänyt vanhimmistoon pappalta. Joo, ja sitten evankeliointi herätysliikkeessä, että ennen oli
polkupyöräevankelistat ja mentiin ympäri Suomea ja tänä päivänä missä helluntai näkyy, helluntai evankeliumin työ. Olihan TV-7-lainen fillarievankelistat, mihin se on kadonnut? No, mutta se on vähän eri asia. Välineenähän siinäkin on televisio sitten. Mutta vielä yksi Raamatun kohta. Tässä kävi näin. Toinen aikakirja 36 ja kestä 14. Myös kaikki pappien johtomiehet ja kansa harjoittivat yhä enemmän uskottomuutta jäljittelemällä kaikkia muiden kansojen iljettävyyksiä. Näin he saastuttivat Herran temppelin, jonka hän oli pyhittänyt Jerusalemissa. Herra heidän isiensä Jumala lähetti jo varhain ja aina uudestaan heille varoituksia sanansaattajiensa kautta, sillä hän sääli kansansa ja asumustaan. Se on aina Jumalan vaikutin, rakkaus ja sääli. Mm. Mutta he ivasivat Jumalan sanansaattajia, halveksivat hänen sanansa ja pilkkasivat hänen profeettojaan, kunnes Herran viha hänen kansansa kohtaan oli kasvanut niin, ettei parannuskeinoa enää ollut. Mm-hmm. Tämä on jotenkin tosi järkyttävä. Mm. Jos ajattelee herätysliikkeiden historiaa, niin milloinkaan 2000 vuoden aikana yhtä ainutta esimerkkiä ei tunneta, että jokin Jumalan antama herätys, kun se on organisoitunut määrättyyn mittaan, se ei koskaan ole palannut sieltä takaisin enää, ei koskaan. Yksilöt hyppää siitä junasta ulos ja lähtee Jumalan vaikuttamalla tavalla. Mutta tässä on se valtava suru. Niin kuin sanoin, minä en voito riemuisena näitä puhua. Se on valtavan surun aihe, että Jumala oli uskonut paljon. Kaikki Sionin aarteet. Kyllä, kaikki Sionin aarteet, mutta ei kelvannut pitää kiinni Jumalan tuntemisesta. Toi tuntui hurjalta, että kunnes parannuskeinoa ei enää ole. Joo, niin se on aika loputonta. Niin. Niin se on. Olisiko ollut oikeasti mahdollista ottaa vaari näistä ja tänä päivänä tämä helluntaiherätys, helluntailiike olisi toisenlainen? Olisiko olisi mahdollista, että vapaakirkko olisi mennyt omaan rataan, evlut ja pienemmät? Että helluntaiherätys olisi säilyttänyt sellaisen raikkauden? Syvimmältähän on niin, että Jumala ei koskaan sanassaan käskenyt perustaa minkään nimistä kirkkokuntaa. Että ne, kenen nimeä vannotaan eri kirkkokunnissa, niin aika harva taitaa loppujen lopuksi tietää sitäkään, että ei Martti Luther olisi koskaan halunnut, että hänen nimelleen on mitään luterilaista kirkkoa perustaa, ei koskaan. Mm. Wesley-veljekset eivät olisi milloinkaan halunneet, että jokin metodistikirkko perustetaan sen sanoman päälle ikään kuin mitä he olivat tuoneet. Ja näin se on ollut eri kirkkokuntien kohdalla. Ensin tulee herätys. Ja sitten se tulee ihmisten käsissä, se menee pilalle ja organisoidaan ja otetaan maailman mallin mukaan kaikki. Eikä Jahve olisi halunnut, että tulee Jehovan todistajat. No ei varmasti. Joo, ei varmasti. Mä soitin eräälle, tässä on Mintun kevätlehti ja Mira Kariluoto, Askon tytär. Joo. Niin hänhän on seurakuntapastori ja soitin hänelle ja mä kysyin sellaista asiaa, että onko tullut mitään negatiivista palautetta, että sä oot vapaissa suunnissa ja naispastori. Niin hän vastasi, että ei ole yhtään mitään tullut. Ja kai sä annoit ekana heti. No en mä siinä tietenkään sitä antanut, mutta mä kysyin hänen seurakuntalaisen. Yhtään mitään negatiivista ei tullut. Joku oli kehunut, että tää on ihan hyvä juttu. Mutta tää kertoo jotain siitä, että aika hiljaa on lampaat, vaikka he lukee samaa Raamattua. Joo. Meidän kanssa ja varmasti muiden. Joo. Mistä tää kertoo? Ei anneta edes palautetta. Jotenkin on astuttu vain jonkin rajan, jonkin kynnyksen yli on menty, josta ei ole enää paluuta. On tehty kompromissi jossakin kompromissin perään ja vaikka Raamatun Jumala on pitkämielinen ja suuri armossa. Mm. Mä olen monta kertaa ajatellut omalla kohdallani, enkä nyt yritä olla yhtään hengellisempi kuin on syytä olla. Mutta monta sellaista vaihetta on elämässä ollut, että nöyrästi joutuu sanomaan Jumalan kasvojen alla, että kukaan muu ei olisi jaksanut mun kanssa niin kauan kuin sinä Herra olet jaksanut. Eikö ole totta, että jokainen rehellinen uskovainen tulee tällaiseen johtopäätökseen? Sehän on se, että jos ruvetaan käymään oikeutta, niin me ei voida vastata 1000:sta. Näin se on. Niin kuin, näin se on just niin kuin järkyttävää, kun mä oon huomannut, kun joku niin kuin vihaa eikä anna anteeksi. Ja sitten kuitenkin odottaa, että Jumala armahtaa häntä just. Kyllä. Eihän se niin mene. Meidän pitää itsekin armahtaa kaikki. Se on ihan järkyttävä asetelma, että sä odotat, että Jumala armahtaa sut, mutta sinä et armahda ketään. Joo, ei se niin mene. Ei mene, ei. Aika hiljaa myös sitten tämä helluntai kansa, että heillä on tämmöinen järjestö ja
siellä heillekin sitten soitteli, mutta he on vähän sellainen, että helluntaikirkko on nyt vallannut niin sanotusti markkinat, ja varmasti tämän Ristivoitto-lehti on siinä voimakkaasti tuo esiin, että tavallaan tämä perinteinen helluntaiseurakunta, niin se on vähän semmoinen ukkoutunut ja hiljainen homma. Kyllä, ja kyllä tietysti voi sanoa, että kaikkien tämmöisten herätysliikkeiden kohdalla alkaa tänä päivänä sellainen tilanne olla, että jokin sellainen kompromissi on tämän maailman kanssa tehty, ekumenian kanssa tehty ja ihmistä miellyttävän, luonnollista ihmistä miellyttävien asioiden kanssa. Ei enää rakasteta sillä tavalla kokonaista sanaa. Ei olla valmiit tavallaan maksamaan hintaa, että tulee potkaistuksi piireistä ulos. Jos... Hei, asiasta kun sanossa vielä. No. Niin, että tämä on tavallaan semmoinen hiljainen hyväksyntä, mitä mäkin olen ymmärtänyt, että nämä on kaikki ihan jees, että tähän ei ole muutosta tulossa. Ainakaan jos on tämän hetken johtajista kysymys. Kyllä, näin se, joo. On. Hei, näin se on. Kevyempään aiheeseen. Mulla oli tämä Mossadin paita, niin mitä se, sulla oli Mossadin kanssa jotain tekemistä? Siis Mossad on maailman onks kovin tiedustelu. Onko kaksikakkunen berettä sulla tuossa? Mossad on siis maailman kovin tiedustelupalvelu. Mä tiedän, että sitä ne käyttää aseena. No. Ei mulla ole berettaa, mutta 9 mm Glockin kanssa mä olen kyllä ollut silmätysti. Mutta jos ei puhuta siitä nyt tänään. Sulla on kutsuttu Mossadiin. Mutta ehkä on kaikki nämä Israelin liittyvät. Mä saan kymmeniä sähköposteja päivittäin Israelista ja saan niitä sekä uutispalveluilta että ortodoksirabbeilta ja Jeesukseen, Jesuaan, Messiaan uskovilta rabbeilta. Ja sitten saa sellaista lähteistä, joita mä en julkisesti voi sanoa. Mm. On viisasta, että ei sano. Ei tietenkään. Ja ehkä näissä, Arafatilta. ehkä näissäkin tilanteissa on hyvä, että ei sitten yksilöi enempää näitä. Aivan, okei. Okay. Olisiko juuri tämä kysymys, että kun liike menee tähän, niin miten sitten pois sieltä? Missä ihmiset voi kokoontua ja minkälaiset on varajärjestelmät, jos tuntuu, että nämä herätysliikkeet ei enää kaikille sydämestä käy? No sen mä tiedän, että eri puolilla Suomea tälläkin hetkellä on niin ihan perinteisesti voi sanoa aivan kuin alkuseurakunnan mallin mukaan niin kodeissa kokoontuvia uskovia joukkoja ja tiedän eri puolilla tällaisia, mutta mä en ole kenellekään ollut sanomassa, että lähde ulos sieltä ja sieltä, mutta olen ollut sanomassa kyllä kuka tahansa kysyy, että kysy Herralta. Mm-hmm. Ja yksi asia, mitä olen aina painottanut, että muista se, että jos sä lähdet kiukkupäissäsi ja riidoissa ja vihoissa, niin se ei tule koskaan kantamaan ja kannattamaan. Joo. Pitää olla puhtaat kädet, kun lähtee, jos lähtee ulos. Ja hyvät välit. Hyvät välit. Pitää pystyä katsomaan silmiin joka ainutta veljeisältä siellä. Olkoon se kohdellut mua miten tahansa. Jos minä haluan säilyttää elävän yhteyden Herran kanssa, niin mun täytyy kyetä katsomaan avoimesti silmiin joka ainutta. Antaa anteeksi, eikä kantaa minkäänlaista katkeruutta. Huuko, olen puhunut. Se oli tuossa loppurukouksen aika. Joo, kiitos Esa Heiskä tästä mielenkiintoisesta haastattelusta. Joo. Herra siunatkoon helluntaiherätystä, kaikkia herätysliikkeitä ja muuta, ei siitä ole kysymys. Evolut-kirkkoa totta kai, erityisesti Evolut-pastoreita, jotka tekee vankilasduun. Joo, ja Paavia saa siunata. Ja... No joo, kyllä tulisi vielä uskoa Paavia. Niin Raamatun mukaan missä tahansa huudetaan puhtaasta sydämestä Herraa avuksi, niin siellä hän ilmestyy. Joo. Valkoinen savu nousee. Joo, nyt annetaan mahdollisuus kuulijoille tulla uskoon. Eikö se ole Esa tärkeä? Joo, näin se on. Joo. Pääsee niin, vanhemmiston jäseneksi. Niin pääsee, jos nyt tekee ratkaisuja kuulijaisesti elää, niin voidaan kutsua joskus vanhemmisto. Rukoile arvoisa kuulija perässä lyhyt rukous. Jeesus, tahdon tänään jättää elämäni sinun käsiisi. Tahdon pyytää syntejä anteeksi, katua niitä, kääntyä sydämestäni sinun puoleesi ja anna anteeksi koko elämäni rikokset ja synnit, puhdista minut pyhällä verelläsi. Amen. Ja sinä, joka rukoilit tämän perässä, julistaa Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen kalliissa maahan vuotaneessa veressä sinun syntisi anteeksi. Saat kokea rauhan, puhtauden ja pyhyyden uudesti syntymisen ihmeen. Onko Esalla latella vielä sinne jotain etteriä? Kun olin ne muutamat pitkät ja raskaatkin vuodet maailman teille rämpinyt,
niin otin kerran Raamatun käteen ja vaikka en suosittele mitään peukalopaikkoja kenellekään, ellei pyhähenki sitä anna, niin minä sanoin Herralle, että olen kuullut puhuttavan sellaista peukalopaikoista. Minä avaan nyt, laitan nyt oikean käden peukalon ja avaan summassa Raamatun jostakin ja anna siellä olla vastaus, mikä minun tilan ja tilanteeni on nyt ja mitä sinä haluat. Ja kun nostin peukalon, ellut silmiäni uskoa. Heräjä sinä, joka nukut ja nouse kuolleista, niin Kristus sinua valaisee. Ex-criminals. Kuuntele tämä ja kaikki aiemmat jaksot Dayplussasta. Lataa sovellus tai kuuntele osoitteessa dayplus.fi. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma Ex-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.